Pumppa, pumppa! Vittu, hikihän tästä tulee. Kato. Nyt alkaa kohta. Pumppaus jatkuu. No. Nopeaa kiinni. No ei se nyt vielä. No ei no, ole jumalauta kyllä häävi. Siis vittu. Tässä no ei ole itse. Kyllä saatana häävipeti tommoin. Mä luulin, että sulla on oikein sellainen 2 metriä leveä ja mitä ne jossain ostos TV-skiin saatana oikein hengästyy pumpatessa saatana. Miten sit jaksais enää jotain naistakaan pumpata, kun näin huono kunto on vittu jo tollasessa pumppaamisessa? No, kyllä sit nyt... Tässä nyt enemmistö. Korkeinta alla jaksais vielä maata mun. Jos ne naiset mulla pumppaa, niin sehän on eri juttu. Taidakin jäädä tähän liittyen. Jää siihen. Viimeinen voitelu sitten. Jos et herää enää huomenna aamulla siitä, niin... Näihin kuviin taas täältä tähän. 3 kertaa tohon, niin sit herää. Mustaa kolloa. Joo. Hai mun rintalasta ei merkkaa mitään, kun sydän vaan toimii. Ei tässä nyt taas muuta, saatana.